lämmittävältä sanoa noin sanat jälleen kerran. I know, siitä on kulunut niin kauan aikaa. Please. Can you forgive me? Please antakaa anteeksi. Hetki sitten Minecraftiin tuli ensimmäinen pre-release liittyen päivitykseen 1.21, joten se on mun velvollisuus tsekata nämä uudet asiat, mitä tähän peliin on tullut. Tuoreempina asioina, mitä me silloin käytiin viime kerralla jo hankkimassa, niin me hankittiin näyttikselle armori, löytämällä armadilloja ja niitä armadillon skewtteja, joista... Missä on sun armori? What? Mitä? Tää päivitys on varmaan poistanut multa ne armorit. Noniin, no täällähän on saavutus saavuttamatta. Get armadillo scutes from an armadillo using a brush. No, tämähän on erittäin tahmea tilanne. Mä nimittäin löysin niitä viimeksi, mutta kyseessä oli silloin snapshot. Nyt